Tuotaanko mä tämän? Nyt sä juonnat meidät vitsin siivittämänä katkolle. Selvä. Nyt sä juonnat meidät vitsin siivittämänä. Aha, selvä. No niin, juuri saamani tiedon mukaan piti mennä katkolle. Äiti, sinä siellä jo oletkin. Me muut tullaan kohta perässä. Mutta nyt mennään katsomaan, mitä sketsihahmoille, rakkaille koko kansan sketsihahmoille on tapahtunut viime viikon aikana. Pysykää kanavalla. Katsotaan, mitä tästä tulee. Onks tässä vaara, että menee ylikuntaan? Mun painoindeksi on varmaan kuin 0. Oho. No minä muista. Sitä on nyt muuten rintaa tässä. Joo, tulee suoralle rintalihakselissa. Mutta siis mä teen rintaa. Joo. Vaan jotain lihasta, hyi. Näyttäisi sanoa kissaa 2 S. Kissa. Nyt mennään. Käyt suoraan. Ei, mä tätä puolta haluan, kato kun toi on perfect. Mihin sä menit? Mä tuun jees. Eikö se näin paljon juostukko? Lähtee pakasille. Lähtien nivelet ei ole vielä niin kehittyneitä, että sit jos jaksis kasvaa suuremmiksi ja vahvemmiksi, niin sitten nivelet voi karsia siitä ja sitten mä jöttelen sen aikaa, kun aikuiset on salilla. Älä tuijota mua tolleen, mä en pysty katsomaan takaisin. Kaikista tärkein treenilaite, jolla pysyy kunnossa viikosta toiseen, löytyy tämän oven takaa. Kunne, keskivartalo töissä. Suutele. Tänä päivänä. Aha, no niin, nyt te sitten löysitte minut. Nosta tanko. Nosta tanko. Ilvesille krokotiili et ymmärrä, mikä stressi liittyy viihteen tekemiseen suorassa lähetyksessä. No on ihan yksin nyt. Pysyteltävä täällä kaapissa. Ette ymmärrä, mikä stressi liittyy suoraan lähetyksessä. Auta. Yritän nyt löytää sitä minun paimenta, jonka sauvaan minä voin tukevasti tarrautua. Tässä kaapissa on nyt pappi tuskassa. Nyt se on tiellä, mä saan ylös tätä. Mene edestä! Mene edestä! Vitsi. Yksinäisyys on aliarvostettu tila. Pappiset terro. Tuo on sun systeri. Se on sun systeri. Tottera. Averjit.